taas ensin asentelin tähän autoon ja sitä pitää nyt sitten vähän löystyttää, että pääsee käsiksi tuolta. Tuonne se pitäisi päästä käsiksi. Näkyykö se? No niin, ja sitten olisi nyt liitin irrotettu vanhasta lambdasta ja sehän tapahtuu helpoiten juurikin näin, että vaikka kyseisessä liittimessä näkyy reunoilla tollaiset hakaset, jotka näyttäisi, että ne pitäisi painaa sisään ja sitten irtoaisi, mutta kyllä se vaan yksinkertaisesti pitää ottaa ja tuonne laittaa vaikka tosi pieni talttaruuvimeisseli ja nostaa ja nätisti vettä, niin nätisti lähtee. No niin, eli mulla on tässä nyt auto rampeilla ja mulla on tässä tämmönen 2,5 millin teräspohjapanssari, joka peittää konehuoneen, mutta täällä on tehty kätevästi luukku heti, että pääsee suoraan lambdaan kiinni. Tää on tosiaan niin katalysaattorin jälkeinen lambda, mitä vaihan. Niin, se lähti jo nätisti auki, että nyt ei muuta kuin nippu siihen tuosta katkia, muuta kuin uutta paikalleen. No niin, nyt on Bossin uusi lambda paikallaan. EPS:ää ei suositella. Ja kaikki toimii niin kuin pitää. Kyllä. Ei siinä. Kiitos kun katsoit ja muuta kuin tykkäyksiä ja tilauksia tiliin, niin tulee lisää. Kiitos.